Suurimpana siellä seurataan Samuli Vasalaa. Samulin pitäisi siis juoksussa olla mukana numerolla 4. Ja Samuli siis tonni vitosella Keitselissä loistava aika. Ja nyt hän hakee sitten tällä 3000 metrin matkalla ehdottomasti 8 minuutin alitusta. Se kai on selvä asia. Tuomo Lehtisellä tämän kauden kärkiaika 8.02.01 ja kertoo myöskin sitä, että ei 3000 juurikaan tällä kaudella ole juostu. Mutta Samuli on nyt viivalla sen näköisenä, että nyt alkaa tulosta syntyä. Jalkavaivat ovat ilmeisesti ainakin tässä vaiheessa taakse jäänyttä elämää. Tämä tonni vitosen hieno aika 3.38.39. Sitä kannattaa tässä muutamia kertoja aina toistaa, koska se on niin kovan luokan teko suomalaiselta mailerilta, että niitä ei ole viime vuosina näkynyt. Siinä Tuomo Lehtinen ehdottomasti myöskin lahjakas juoksija, esteiden Suomen mestaruuskilpailujen kolmonen tältä vuodelta. Marko Kotila kuuluu myöskin siihen ryhmään, jolta voi odottaa tällä matkalla melkein mitä tahansa. Kotilahan on muun muassa voittanut 2 kertaa vitosen Suomen mestaruuden urallaan. Ja Tuomo Lehtinen tällä kaudella muun muassa 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailujen esteiden nelonen. Se esteet, hän on Tuomon ehdottomasti päämatka, mutta hän hakee myöskin näiltä sileiltä matkoilta tietysti nopeutta ja kestävyyttä. Ja tässä lähdetään sitten ilmeisesti hakemaan sellaista alle 8 minuutin vauhtia tietysti, mutta millaiseen vauhtiin lopulta tässä päädytään. David Tuvei, kenialainen, on tämän juoksun jäniksenä ja hän pyyhältää sinne kärkeen ja saa siinä Tuomo Lehtisen heti peräänsä ja Samuli Vasala keikkuu siinä seuraavana ja Tuvei lähtee kyllä sellaista vauhtia mukaan, että siinä ainakin Vasala selvästi jättäytyy jo ja suosiolla jättäytyy vähän, ettei lähde heti tähän rynnistykseen mukaan. Tomi Evilä on pituushyppy paikalla, siellä on 6. hyppykierros meneillään. Ja Tommi johtaa edelleenkin tuloksella 7.86, Lukaševits 7.83 ja Evilän viimeinen potku näin ja jälleen tutusti sinne lähelle 8 metriä, mutta se 8 metriä tällä kertaa jää ylittämättä, mitä varmasti kotiyleisö täällä vimmatusti olisi halunnut nähdä. Joka tapauksessa Tampereen Pyrinön hyppääjä on osoittanut jälleen hienoa hyppykuntoa ja kun voittaa maailmanmestaruuskilpailujen 6. Aleksei Lukaševitsin, niin se on jo kovan luokan temppu se. Tällä kertaa siihen riittää tulos 7.86, Evilän viimeinen kantaa 7.82 ja Lukaševitsin paras siis 7.83, Simon Synsten 7.75. Siinä on tämän pituuskilpailun kärki ja juoksussa mennään tällä hetkellä sitten sillä tavalla, että Samuli on asettunut sopivasti siihen kakkospaikalle. Eikä lähde sen kummemmin nyt sitten tavoittelemaan David Tuvei. Siellä edelleenkin pitää kärkipaikkaa. Tuomo Lehtinen on vastaavasti suosiolla jäänyt tämän pääjoukon ykköseksi. Eikä lähtenyt hänkään tämän yhden kierroksen jälkeen sen kummemmin mitään yrittelemään. Ja katsotaan ensimmäisen kilometrin väliaika, millaista vauhtia tässä pidetään. Ja jos väliaika menee sinne 2.40 alle, niin silloin tietysti ollaan mukavasti alle 8 minuutin vauhdissa, mikä on kai tällä hetkellä aika realistinen aika, kun mietitään sitä, että Samuli siellä joutuu todennäköisesti aika lailla yksinään tätä vauhtia tekemään. Siellä on kenialaiskaksikko, eli siellä on numerolla 14 juokseva David Tuvei ja sitten numerolla 10 juokseva Jospat Rotich. He ovat mukana siinä ja sitten Samuli on siinä välissä. Tämä kolmikko sieltä tulee. Tuomo Lehtinen vetää sitten tätä pääryhmää, joka on jäänyt ehkä sellaisen 15 metriä. Ja kilometri täyttyy maalin kohdalla. Ja mennään aikaan, joka on 2.36.83. Eli aika lailla hyvää vauhtia. Siinä mennään jopa alle 7.50 loppuaikaa enteilevää vauhtia tällä hetkellä. Ja Vasala tyylikkäästi ja vakuuttavan näköisesti siinä vielä mukana pysyy. Samulillahan on ollut parina viime vuonna näitä jalkavaivoja kovastikin, mikä on ilman muuta hidastanut hänen kehittymistään, mutta nyt ainakin viimeisten lausuntien mukaan tämän vuoden 5000 metrin Suomen mestari on kertonut, että jalkavaivat ovat nyt taakse jäänyttä elämää. Ja silloin voi aina tulosta odotella. Samulin tämän matkan ennätyshän on 2 vuoden takaa 7.48.45. Siellä mennään 9.15 ja kolmas on Kirsi Ahonen 56.13. Ja sitten mennään juoksuun takaisin, jossa Samuli Vasala vimmatusti hakee edelleenkin itselleen kärkipaikkaa. Siellä on kuitenkin David Tuvei, joka johtaa kilpailua. Kilometri mentiin 2.36.83, 2.56.45. Ja nyt sitten kello kilkattaa näin ja Vasala koko ajan lähestyy David Tuveita.
mutta pysyykö sitten, pystyykö Vasala ottamaan miehen kiinni? Seuraava porukka on jäänyt jo, se on jäänyt jo noin lähes 50 metriä. Ja siellä toisessa porukassa Tuomo Lehtinen tekee sitkeästi työtä pysyäkseen kilpailussa kolmantena, mutta Vasalan juoksu näyttää kulkevan. Nyt on Samulin juoksussa lentoa siellä takasuoralla, kun hän menee heittämällä David Tuvein ohi ja pyyhkäisee saman tien sitten karkuun. Ja on tekemässä tässä tietysti sellaista aikaa ja toivotaan, että aika menisi sinne alle 8 minuutin, tämä 2 kilometrin väliaika. Lupasi vielä 7.54 ja 7.55, mutta tämä viimeinen kilometri on varmasti raskas kilometri. Ja kun se vauhti putosi ensimmäisen kilometrin jälkeen jo 5-6 sekunnilla, niin jos samanlainen purkus tulee nyt, niin silloin oltaisiin aivan siinä 8 minuutin tuntumassa. Ja Samuli irvistää viimeinen 100 metriä menossa ja kyllä tässä mennään selvästi alle 8 minuutin. Samuli Vasala juoksee komean kauden kärkiajan Suomessa ja voittaa kilpailun. Kenian David Tuvei on kakkosena. Samuli voitto on epävirallinen voittoaika 7.54.81. Ja siinä syntyy sitten saman tien myöskin kotimainen kärkiaika. Ja Tuomo Lehtinen tulee sitten kolmanneksi ja Marko Kotila neljänneksi ja viidenneksi kilpailussa kenialaisjuoksija Joshpad Rotich. Tällä tavalla miesten 3000 metriä on käyty ja 3000 metriä myöskin ihan hyvä kilpailu. Ilahduttavaa on se, että sekä naisten 800 metriä että myöskin miesten 3000 metriä olivat hyviä kilpailuja. Sen sijaan nämä lyhyet matkat eivät tällä kertaa olleet ihan sellaisia, mitä olisi voinut toivoa, mutta kai tämä Johanna Mannisen lausunto siitä, että palautuminen aikaerosta on edelleen kesken, niin ehkäpä se koskee muun muassa Jarno Jokihaaraa, joka ei pika-aidossa saanut itsestään oikein mitään irti. Samuli Vasala sen sijaan saa miesten 3000 metrillä. Hän voittaa sen ja tekee kauden kärkiajan. Epävirallinen voittoaika 7.54.81. Minulla on semmoisia kummallisia ominaisuuksia, niin kuin kaikilla ihmisillä. Mä tykkään tulkita ihmisten ilmeitä ja nyt kun katselen sinua juoksun jälkeen, Samuli, niin näyttää siltä, että aika helpottunut olo on sinullakin. No joo, kyllä tämä niin kuin sillä lailla juoksu kivalta tuntuu ja mitä nyt tässä on sitten silleen, niitä nyt ei sen enempää enää jaksa ohon, mutta mukava fiilis on niin kuin kilpailla nyt tosi, että tämä kesä on ollut kyllä niin kuin silleen mulle positiivinen yllätys, sanotaan, että mitkä nämä tulokset, niin on ollut, on tosi varsinkin 1500 metrin ennätys, niin ollut mulle kyllä tosi isoja asioita ja vaikka nyt en Edmontonin MM-kisoihin ihan kerennyt siihen kuntoon siihen, mutta ja hyvässä fyysisessä kunnossa on niin kuin hyvä jatkaa tässä niin kuin seuraavaan kauteen. Että tämä on ollut kuitenkin kaikista huolimatta tosi hieno juttu. Niin ja lähdetään siitä 1500, siitä on pakko kai aloittaa tällä hetkellä, koska se kulki niin hienosti sunnuntaina. Minä näin sen juoksun television välityksellä ja se näytti tosi hyvältä ja sitähän se olikin. Joo, kyllä niin kuin mulla on niin kuin tälle viikolle niin kuin oikeastaan kuntohuippu tähdetty, että mä sen asetin oikeastaan kesän lopulla tai kesän alussa, kun sitten ensimmäisiä rataharjoituksia rupesi tekemään, että sitten oli elokuun viimeiset viikot, jolle tähtään kuntoni ja mä kyllä niin kuin ton 1500 osalta niin kuin onnistuin siinä kyllä täydellisesti ja ton kunnon ajoittaminen niin kyllä se alkaa niinku onnistua ja siinä on aika varma kokemus siinä mielessä, että senkin nyt onnistunut oikein hyvin ja mitä 1500 kisaan tulee siinä, niin se on ihan selkeä.